No niin, oikein hyvää aamupäivää teille kaikille, hyvät terveydenhoitajat ja muut neuvolapäivien osanottajat. En malta olla jatkamatta vähän tuohon äskeiseen, koska perhekeskustoimintamallin yksi idea tietenkin on järjestää palveluita sillä tavalla, että myös se voisi palvella varhaiskasvatuksessa olevia lapsia. Nämähän ei ole tietenkään mitenkään toisiaan poissulkevia, mutta mahdollisimman pian apua niille, jotka apua tarvitsevat. Kiitos. Ja sikäli kerron vielä tässä, olemme tehneet vähän nyt maakunnille niin kuin tiedustelua, että missä vaiheessa, miten paljon varhaiskasvatus on mukana perhekeskustoimintamallissa, niin eiliseen mennessä oli tullut vastaus 13 maakunnalta, siis 18, ja kaikissa oli varhaiskasvatus mukana. Että tämä on ainakin hyvä yhteistyön lähtökohta. No niin, tässä esityksessä tarkastellaan nyt neuvolatoimintaa osana perhekeskustoimintamallia, ja sehän taas puolestaan on osa tätä lapsi- ja perhepalvelujen tätä suurempaa kokonaisuutta. Ja tässä esityksessä nyt ajattelin kuitenkin, että yritän tarjota sellaista kokonaiskuvaa, että missä perhekeskustoimintamallin kehittämisessä mennään neuvolatoimintaa siellä kyllä tarkastellen. Viime vuonnahan oli tämmöinen vastaava esitys, mutta uskokaa tai älkää, että vuodessa on tapahtunut aika paljon kehitystä, että ollaan päästy niin kuin eteenpäin siinä. Ja varmaan yksi tärkeä seikka, että meillä on ollut semmoinen yhteistyörakenne, että meillä on ollut tämmöinen yhdyshenkilöverkosto jokaisesta maakunnasta ja ollaan tiiviisti noin kuukausittain tavattu, että ilman tämän tyyppistä rakennetta tuskin oltaisiin tässä. No, tässä esityksessä on oikeastaan niin kuin 4 osaa, että alkuun näitä lähtökohtia, että perhekeskustahan rakennetaan perheille näitä perheiden odotuksia ja tarpeita, ja sitten nämä kansalliset linjaukset, joiden mukaan tätä perhekeskustoimintamallia on kehitetty, että ne ovat tässä lähtökohtana ja lyhyt kuvaus tästä laajasta yhteistyörakenteesta. Sitten näistä linjauksista otan oikeastaan 4 seikkaa. Että siellä on määritelty nämä yhteiset tehtävät, sitten palveluverkosto. Otan myös käsittelen lyhyesti asemointia ja sitten johtamista. Ja lopuksi sitten tämän kokonaisuuden kehittämistä ja eteenpäin menoa. Tämä kuva oli viime vuonna esillä ja siinä oli lähtökohtia, että miksi on tarpeen koota hajanaisia palveluja yhteen, ja tämä perustelu toki niin kuin pitää edelleen paikkansa. Mukana oli myös tämä perhekeskustoimintamallin määritelmä, ja siinähän kerrotaan, mitä nyt, tämä on oikeastaan nyt pysynyt samana, tätä ei ole tarkistettu, että tällä tarkoitetaan tämmöistä lähipalvelujen kokonaisuutta, joka sisältää lapsille ja perheille suunnatut hyvinvointia, terveyttä sekä kasvua ja kehitystä edistävät, sekä sitten nämä varhaisen tuen ja hoidon palvelut. Ja tässä on nyt kyseessä uusi tapa verkostoida näitä hajanaisia palveluja ja sovittaa ne yhteen synergiaetuja tuottaen siten ja lapsi- ja perhelähtöisesti, että jokainen lapsi ja perhe voisi saada tarvitsemansa tuen ja avun. Ja tämä on kirjoitettu tähän maakunta- ja sote-uudistusta ajatellen, että tämä on myös rakenne, joka tarjoaa tämä tarjoaa rakenteen, jonka varassa voidaan yhteensovittaa näitä erilaisia palveluja. Tässä oli nämä tulevien maakuntien sote-palveluiden, kuntien palveluiden sekä järjestöjen ja seurakuntien toimintojen yhteensovittamiseksi. Katsotaan nyt, pitääkö tätä vähän päivittää, mutta ei tämä vie tätä kokonaisuutta silti tyhjäksi, jos sitten vähän, mä pistin nyt jo sote-uudistuksen tuossa sulkuihin. No sitten tämä, jota sanoin niin kuin alussa, ja tämä on tietenkin se tärkein lähtökohta, että perhekeskuksia rakennetaan perheille. Ja tätä mallia, alussa tuossa jo viittasin, niin rakennetaan ja kehitetään lapsiperheiden odotusten ja tarpeiden mukaisesti, kansallisten linjausten mukaisesti ja sitten tässä laajassa yhteistyössä, ja näistä ihan vähäsen.
On tehty paljon kyselyjä nyt tämän Lapen ja tämän Peken aikana, että on saatu niin kuin uutta tietoa lapsilta ja myös lapsilta ja perheiltä, että minkälaisia palveluita he odottaa ja toivoo. Ja tässä on nyt useamman maakunnan tämmöisiä väläyksiä, tässä on yhteenpänä tai kokonaisuutena näitä Uudenmaan tietoja, mutta sitten on monesta muusta maakunnasta. Ja varmaan näistä niin kuin hahmottuu semmoinen, että lapset ja perheet toivoo aikaa ja kiireettömyyttä, kohtaamista, kokonaisvaltaisuutta, että heidän tarpeestaan niin kuin otetaan sillä tavalla niin kuin koppi ja että palveluja sais nopeasti ja mielellään yhdestä paikasta ja yhden numeron kautta. No nämä on kaikki sen tyyppisiä, että näitä nyt perhekeskustoimintamallissa yritetään ottaa huomioon. Ja tärkeähän toki, että jokaisessa maakunnassa vielä on niin kuin semmoista täsmätietoa, mutta mä uskon, että näistä kyllä tulee semmoinen yleiskuvakin, mitä lapset ja perheet toivoo. On varmaan toivonut tämän tyyppistä jo aika kauan. Ja näitä hyötyjä on koottu, mitä hyötyjä tästä perhekeskustyyppisestä toimintamallista voisi olla. Ja näitä on koottu tähän dialle, että kuinka saa niin kuin monipuolisempia palveluja, nopeammin pitäisi saada palveluja ja pitäisi toimia sillä tavalla viiveettömästi ja hyvin paljon noiden edellä olevien perheiden toiveiden mukaisesti. Ja sitten on hyvin tärkeää, jos tarvii paljon palveluja, niitä sitten yhteensovitetaan ja koordinoidaan ja huolehditaan vastuista. Ja tämmöinen vastuutyöntekijämalli varmasti on tulossa vähintään näille paljon palveluja tarvitseville. Ja jo tässä vaiheessa sanon, että kyllä terveydenhoitajat voisivat olla erinomaisia, niin kuin he tällä hetkellä jo onkin, mutta voivat ottaa myös enemmänkin koordinointivastuuta. Mutta ei pidä sitten unohtaa sitä, että tämän tyyppisestä toimintatavasta voidaan niin kuin ennakoida ja varmasti jo ja tutkimusten mukaan tiedetäänkin, että on paljon hyötyä. Tietysti se, että voidaan niin kuin yhdessä suunnitella, siitä saa voimaa, se yhtenäistää työtapoja ja parantaa laatua. Ja varmasti yksi iso asia on ollut, että on opittu tuntemaan niin kuin toisten työtä. Ja sehän ei tapahdu ihan hetkessä, mutta se on ollut arvokas kokemus tässä mukana olleille. Ja sitten, että se auttaa sitten samalla toimimaan itsenäisemmin ja ottamaan kokonaisvastuuta, jos tietää, että siellä on sitten semmoinen niin kuin taustatuki. Ja just tämän yhdessä toimimisen niin kuin yksi idea onkin, että tietää, että voi saada niin kuin apua ja tukea muilta. Että koska kaikki tiedämme, kukaan ei selviä yksin, kun on tosi hankalaa. Ja sitten tässä tapahtuu semmoista niin kuin oppimista ja osaamisen vahvistumista. Ja sitten sitä kautta tulee, että työssä jaksaminen ja työn hyvinvointi niin kuin parantuu. Ja toi oli tuossa määritelmässä jo nostettu toi synergia. Ja kyllä sitä itsekin olen niin kuin ajatellut, että kyllä niin kuin yksi tämän perhekeskustoimintamallin semmoinen keskeinen ajatus on, että tässä tulee tämä synergia. Että me ollaan yhdessä niin kuin enemmän, toisaalta toimijat keskenään, toisaalta niin kuin ehkä vanhemmatkin keskenään ja vanhemmat toimijoiden kanssa, että siitä löytyy sellaista, mitä muuten ei olisi. Että me päästään, mä jossakin vaiheessa sanoinkin, esitin, että tämä mahdollistaa pääsyn niin kuin laadullisesti niin kuin seuraavalle tasolle. Ja tähän on koottu sitten näitä perhekeskustoiminnan tavoitteita. Ja tavoitteenamme on, että lasten, nuorten ja perheiden avun ja tuen saanti varhentuu, tarpeisiin vastaaminen paranee, heidän voimavaransa vahvistuvat, autetuksi tuleminen mahdollistuu, osallisuuden tunne vahvistuu ja kohdatuksi tulemisen kokemukset vahvistuvat. No kun tätä Lapea ryhdyttiin suunnittelemaan, niin oli myös ryhmä, joka suunnitteli monia tähän liittyviä näitä alakokonaisuuksia. Yksi ryhmä suunnitteli perhekeskustoimintamallia. Ja nämä linjaukset on kiteytetty niin kuin siitä työstä. Ja on kyllä osoittautunut, että on hyvin tärkeää, että meillä olisi jotkut yhtenäiset
linjaukset, ettei nyt ihan tulisi niin kuin kymmeniä erilaisia malleja tähän maahan. Se olisi hankalaa, erityisesti ei ainakaan lapset ja perheet olisi kovin yhdenvertaisessa asemassa, jos tämä kehittämistyö olisi kovin, kovin erilaista. Ja vaikka nämä linjaukset on, niin kyllä tässä sitten vielä tähän mahtuu hyvin paljon semmoista maakunnallista ja paikallista niin kuin erilaisuuttakin. Ja sitten tässä työssä nämä linjaukset on toiminut sillä tavalla, että tässä on oikeastaan vähän menty niin kuin askel askeleelta, että on ensin pureuduttu ensimmäisiä ja sitten edetty ja ihan kaikkia askeleita ei vielä ole pystytty ottamaan. Ja nyt kun katsoin niitä alustavia kyselyjä, mitä on saatu näiltä meidän perhekeskusyhdyshenkilöiltä, niin tämä tietysti näkyy, että tämä on niin valtava kokonaisuus, että tässä on pakko mennä niin kuin vähitellen. Mutta tämä on kuitenkin semmoinen niin kuin tukiranka sille. Ja nämä on nyt ehkä, mä en tiedä onko nämä niin kuin kirjoitettu hankalaksi, mutta mä näitä neljää ensimmäistä tässä sit selkiytän vielä tai käydään läpi. Ja ensimmäinen linjaus on, että selkiytettäisiin ja sovittaisiin siellä, että mitkä ne perhekeskuksen, tai konkretisoidaisiin ne perhekeskuksen tehtävät. Ja otettaisiin käyttöön tarvittavia asiakaslähtöisiä toimintamalleja ja menetelmiä. Täällä on nyt näyttöön perustuvat menetelmät ja täällä on se kyky vuorovaikutukseen kohtaamiseen. Sitten verkostoidaan palvelut toimivaksi ja yhteensovitetuksi kokonaisuudeksi ja perustetaan tämmöisiä yhteisöllisiä kohtaamispaikkoja. Sitten nämä pitää saada jotenkin kartalle nämä perhekeskukset, eli ne asemoidaan. Perhekeskukset, niiden toimipisteet ja nämä kohtaamispaikat sinne maakunnan alueelle. Ja nyt on myöhemmässä vaiheessa ruvettu korostamaan tätä tilasuunnittelua, että sitä otetaan huomioon. Ja sitten tämä ei pelitä, ellei tätä johdeta ja koordinoida ja näitä palveluja ja toimintoja yhteensoviteta ja huolehdita osaamisesta. Ja sitten on tarpeen rakentaa nämä yhteistyörakenteet eri suuntiin kuntien kanssa, erityispalvelujen kanssa, järjestöjen, seurakuntien kanssa niin edelleen. Ja katsoa, että ne käytännöt olisi riittävän yhtenäviä, ettei toiminta ihan eri puolilla perheitä niin kuin hämmentäen. Ja toimintakulttuurin uudistaminen on tietysti semmoinen ideologinen tai arvoperustainen muutos, että kaikki toimisi niin kuin samantyyppisen ajattelun perusteella lapsi- ja perhelähtöisesti, voimavaroja vahvistaen, lapsen oikeudet huomioon ottaen ja perheiden monimuotoisuuden huomioon ottaen. Nämä ovat nyt ne LAPE-periaatteet, varmaan muitakin tarvitaan, mutta että on sellainen yhteinen kestävä pohja. Ja sitten tarvitaan käyttöön toimintatapoja, joiden avulla lapset, nuoret ja perheet otetaan mukaan toimintaa kehittämään ja arvioimaan. Ja näitä on paljon maakunnissa käytetty. Ja vielä tätä kokonaisuutta on sitten jatkuvasti kehitettävä ja seurattava. Et nämä on nämä linjaukset, joita sitten on tässä työssä konkretisoitu. Ja noista tehtävistä ja palveluista kerrottakoon on tehty semmoinen diasarja, joka tulee maakuntien käyttöön. No, tässä on ollut tosi laaja porukka tekemässä tätä yhteistyötä. Tietysti tämä maakuntien kehittämistyö on se, niin kuin se ydin, siellähän se varsinaisesti tapahtuu. Ja nämä maakunnalliset hankkeet raportoi joka toinen kuukausi. Ja erityisesti kun olin tuossa aikaisemmassa virassani, mutta kyllä nyt Arja Rubosen kanssa on tarkasteltu näitä hankesalkkuraportteja ja muun muassa semmoinen osui siellä silmiin, että kun tämä on lisännyt toimijoiden verkostoitumista maakunnan alueella niin toimialakohtaisesti, työryhmäkohtaisesti kuin ammattikuntakohtaisesti, niin mä totesin, että myös esimerkiksi niin kuin neuvolatoimijat on jonkun maakunnan alueella lisänneet yhteistoimintaansa. Ja tämähän on erinomaisen hyvä asia, että yhdessä mietitään yhteisiä asioita, että kukaan ei ainakaan enää jää minnekään yksin, ei varmaan nyt ihan sen tyyppistä enää olekaan. No, sitten on ollut mukana järjestöt ja seurakunnat, ja tämä kysely kertoo, että jokaisessa tähän asti vastanneessa he ovat mukana. Sitten Kela on mukana ilahduttavasti 12 maakunnan alueella, että saadaan nämä sosiaaliturva-asiat sujuvammin menemään. Siitä varmasti tulee perheiden kannalta paljon hyötyä.
Ja kasvun tuki implementoi, Arja jo viittasikin, näitä näyttöön perustuvia menetelmiä ainakin nyt 13 maakunnan alueella tässä vaiheessa. Lukuisia kansallisia työryhmiä on ollut ja joihinkin näistä palaan tässä. Mutta mä sanoisin sen, että mihin jo viittasin tuossa alussa, että se eteenpäin vievä voima on perustunut tähän yhteiskehittämiseen, että näitä maakunnallisia toimijoita on tuotu yhteen tämmöiseen perhekeskusyhdyshenkilöverkostoon ja olemme tavanneet säännöllisesti ja olemme tehneet maakuntavierailuja ja meitä on STM ja THL:n porukkaa tässä. Ja myös kohtaamispaikkatoiminnalla on ollut oma verkosto. No, nämä perhekeskuksen tehtävät, tämä kuvio varmasti oli jo viime vuonna, tätä on ihan pikkusen päivitetty, mutta ei kovin paljon, että nämä 7 tehtävää tässä on esitetty. Nämä eivät ole ihan toisiaan poissulkevia, mutta ne kuitenkin oli siinä vaiheessa, kun tätä ohjelmaa käynnistettiin, että ne voitiin niin kuin nostaa tämmöisinä kokonaisuuksina tänne. Että täällä on tämä lapsen ja perheen terveyden ja hyvinvoinnin edistäminen ja seuraaminen, vertaistuen mahdollistaminen ja yhteisöllisyyden vahvistaminen, sitten varhaisen tuen, hoidon, kuntoutuksen tarjoaminen, sovinnolliseen eroon ja vanhemmuuden jatkumiseen auttaminen, lähisuhdeväkivallan ehkäiseminen, perheiden monimuotoisuuden huomioon ottaen mukaan lukien monikulttuurisuus ja sitten vanhemmuudessa ja parisuhteessa tukeminen. Ja jos niitä tarkastelee näitä tehtäviä, niin näistä niin kuin hyvin moni on tämmöinen hyvinvointia ja terveyttä edistävä, mutta sitten näissä on yhtä aikaa tämä riskeihin ja tuen tarpeisiin niin kuin tarttuva ulottuvuus. Ja nämä on perhekeskustoimijoiden yhteisiä tehtäviä. Painotus tietysti vaihtelee sen niin kuin ammatin, koulutuksen, lainsäädännön mukaan. Mutta mä oikein katsoin tarkkaan näitä tehtäviä neuvolatoiminnankin näkökulmasta, niin en mä voinut yhtään tunnistaa, joka ei kuuluisi. Ja suurin osa kuuluu niin kuin suoraan lainsäädännön ja joku pikkusen sitten kuitenkin vähän niin kuin ajatuksen kautta. Et niin kuin tietysti tämä terveyden ja hyvinvoinnin edistäminen on niin kuin sitä ydintehtävää, mutta sitten nämä muut, jotkut on varmaan sanotettu vähän eri tavalla, niin kuin tämä varhainen tuki ja hoito, että laissa ja asetuksessa puhutaan erityisen tuen tarpeen tunnistamisesta ja tuen tarjoamisesta, mutta tästähän siinä on kyse. Ja sitten lähisuhdeväkivalta on neuvola-asetuksessa, vertaistukeen siellä viitataan. Vähiten niin kuin eksplisiittisesti ehkä on tämä sovinnollinen ero, mutta jos on kyse lapsen näkökulmasta ja vanhemmuuden jatkumisesta, niin aika vaikea nähdä, että tämä ei koskettaisiin neuvolatyötä, neuvolatyössä ei toimita sovittelijoina eikä sen tyyppistä, mutta ei olla tämänkään niin kuin tehtävän ulkopuolella. Näistä voisi tietysti puhua paljonkin, mutta ihan lyhyesti nyt parista ja joistakin sitten vähän, mitä on niin kuin semmoista ajankohtaista tehty, että tämä neuvolan tehtävä tässä terveyden ja hyvinvoinnin edistämisessä, niin siellähän tietysti tulee näitä, käytetään näitä termejä, tätä terveystarkastukset ja terveysneuvonta. Ja olen nyt huomannut tässä, kun on ollut monissa erilaisissa ja eri ammattiryhmien kanssa olevassa keskustelussa, niin näähän ei välttämättä niin kuin avaudu. Että joku terveystarkastuskin saatetaan ymmärtää jotenkin kertakaikkisen ihmeellisesti jonain tarkastamisena. Ja sitähän se nyt ei tietenkään, ei voi tuijottaa sanaan. Mun tämä lempiesimerkki, jota nyt ehkä enää ei kannattaisi käyttää, mutta eihän kukaan ajattele, että lääketiede on tiede lääkkeistä, että sanathan ei kerro sen merkityssisältöä. Ja nyt on tärkeää avata sitä merkityssisältöä. Sitähän yritettiin tähän, tehtiin asetuksen tueksi soveltamisohje, niin siellä on terveystarkastuksellekin aika hieno määritelmä niin kuin sen hyvinvoinnin ja toimintakyvyn selvittämisestä ja näin. Ja pitäisinkin tärkeänä, että näitä jotenkin niin kuin avattaisiin näille yhteistyökumppaneille.
Sama on niin kuin tämä laaja terveystarkastus, että sekään ei aukea, jos ei niin kuin kerrota, että siinä on koko perheen hyvinvoinnin selvittämisestä niin kuin kyse. Että kyllähän neuvola niin kuin tämmöisenä universaalina palveluna tässä on kyllä niin kuin kivijalka tässä lapsen niin kuin elämän alkuvaiheissa raskauden aikana ja siitä vielä sit monta vuotta. Ja, että on tärkeää niin kuin avata niin kuin tarvittaessa, kyllä varmaan moni tätä jo ymmärtää, mutta erilaisiin keskusteluihin tässä varmaan niin kuin tekin olette niin kuin törmää. No tämä vanhemmuuden ja parisuhteen tuki, tämähän on ihan sitten vanhemmuuden tukihan mainitaan ihan terveydenhuoltolaissakin, ja se on tässä ohjelmassa niin kuin kiinnostuksen ja kehittämisen kohteena, ja jokaisessa maakunnassa viety eteenpäin, ja näyttöön perustuvia menetelmiä tämän tueksi implementoidaan, mutta on tärkeä edelleen tätä jäsentää, että mitä tämä niin kuin oikein konkreettisesti on, että tästä on tulossa nyt julkaisu, että toivotaan, että siitä saadaan sitten vähän apua tähän. No sitten tämä sovinnolliseen eroon ja vanhemmuuden jatkumiseen auttaminen, otin sen oikeastaan esimerkiksi siitä, että tämä on todella tuntuu, että tämä on yksi niin kuin melkein vahvimmin kehitetty niin kuin tehtävä nyt maakunnissa. Ja se ei varmaan ole niin kuin ihme, että tähän on ollut suuri tarve, että niin paljon niin kuin saadaan lukea lehdistä, niin eroja on ja tiedetään, miten vakavia seurauksia siitä sit lapsen elämälle voi olla. Et toki, jos onnistutaan siinä vanhemmuuden ja parisuhteen tuessa ja sen varhaisen tuen, kotiavun ja muun saamisessa, ettei tähän kohtaan niin kuin jouduttaisi, että on sit tässäkin tarkoitus siirtää sitä painopistettä. Mutta sitten kun tässä ollaan, että voitaisiin lapsen näkökulmasta ja kyllä vanhempienkin niin kuin päätyä mahdollisimman sovinnolliseen eroon ja vanhemmuuden jatkumiseen. Järjestöt on ollut tässä vahvasti mukana ja tähän on kehitetty paljon työvälineitä ja työtapoja. Et Lapen sivuilta löytyy tämä, joka on ollut työn nimellä tämä vanhemmuussuunnitelma. Ja siihen kyllä kannattaisi kaikkien varmasti tutustua. Sen nimi on Lapsen arki eron jälkeen. Siinä on osa 1, 2 ja 3. Se on tämä lähde, mulla on lähdeluettelo tuolla perässä. Että siitä joku sanoo, että eikö tämmöinen pitäisi tehdä jo kauan sitten ennen eroa. Että siellä on niin kuin vanhemmille niin kuin asioita, että he tarkastelisivat niin kuin lapsen näkökulmasta. Mutta se on varmasti semmoinen yksi hyvä saavutus. No sitten on näitä muita työvälineitä ja tämmöisiä niin kuin uusia toimintatapoja. Te varmasti tunnette, mitä teidän kunnassa ja maakunnassa on. Tästäkin kokonaisuudesta on tulossa julkaisu. Ja sitten myös niin kuin lastenvalvojien ja olosuhdeselvittäjien työstä on tulossa raportti. Ja se on hyvin tärkeä, että jokaisen niin kuin tämmöisen palvelunkin ja jokaisen asian niin kuin tarkastellaan yhdessä ja mietitään, että miten se toimii ja miten sitä pitäisi kehittää. Ja nythän meillä on tässä maassa ollut monta asiaa, joita ei ihan hirveästi ole kansallisesti tarkasteltu. Lastenvalvojat varmaan kuuluu yhteen semmoiseen, jotka on ollut hyvin vähän niin kuin kansallisen tarkastelun ja niin kuin ohjauksen kohteena. Ja tämä on tärkeää, että päästäisiin näissä eteenpäin. No sitten viimeinen tehtävä esimerkki on vielä tämä varhainen tuki, hoito ja kuntoutus, josta tuossa puhunkin. Ja koko niin kuin Lapen ja palveluissahan tämä on yksi johtava ajatus, että pystyttäisiin siirtämään tätä painopistettä sinne terveyttä ja hyvinvointia edistävään ja ennaltaehkäisevämpään niin kuin suuntaan. Ja sehän tarkoittaa silloin muun muassa sitä, että olisi riittävää osaamista ja resursseja siinä heti etulinjassa. Ja jos jotkut on etulinjassa, niin neuvolatoiminta siellä, terveydenhoitajat ja lääkärit. Ja musta tätä pitäisi miettiä tosi niin kuin vahvasti, että vältettäisiin turhaa niin kuin pois lähettämistä. Ja tuossa toteenkin tuon, mitä tuossa terveydenhuoltolaissa ja asetuksessa niin kuin todetaan. Että tässä tarvitaan monien palvelujen yhteistoimintaa, että tämä ei tietenkään tule vain neuvolaa kohti, mutta neuvola on yksi etulinjan, jos tämmöistä termiä saa käyttää, niin toimia, jonka sitten toimii sitten yhteistyössä monien muiden kanssa.
Ja me onkin mietitty, että tässä tarvitaan tämmöinen toimintamalli, jossa tämä sujuus nopeasti, tämä sitten tarvittavan niin kuin tuen ja avun niin kuin saaminen. Ja tämän tyyppisiä mallejahan on nyt on kehitteille, ja yksi, minkä itse tiedän pisimmälle viety, on tuolla Eksoten piirissä siellä lasten ja nuorten talossa. Että tämmöistä yhteistä tapaa, toimivaa tapaa, niin nyt meidän pitää niin kuin etsiä vakavasti. No sitten siirrytään näihin palveluihin. Mä muistelen, että tämä palveluverkostokuva, nämä nyt vähän tuodaan tälleen eri näkökulmista näitä asioita, niin oli esillä tätä verkostokuvaa on nyt pikkusen niin kuin täsmennetty. Ja sillä tavalla, jos lähdetään ihan tuolta sisäkehiltä, niin tähän on nyt nostettu lähimmäs lasta ja perhettä nämä sähköiset palvelut. Ja tänään kuulette tämän sähköisen perhekeskuksen suunnitelmasta, koska onhan se totta, jos nämä sähköiset toimii, niin nehän on sitten helposti läsnä koko vuorokauden. Sitten näiden kohtaamispaikkojen pitäisi olla seuraavaksi lähimpänä, ja sen jälkeen niin kuin tämän koko perhekeskuksen niin kuin tämä palvelurepertuaari. Ja täällä on nyt erilaisia palveluja. Täällä on nämä kuntien palvelut, sitten on nämä lasten ja perheiden sote-palvelut, ja sitten siellä äitiys- ja lastenneuvolatoiminta tietysti tärkeänä osana, ja sitten järjestön, seurakuntien ja kuntien palvelut. Ja sitten ideana on, että erityispalvelut jalkautuu tai konsultaatio ja minkä erilaisten toimintatapojen niin kuin avulla tähän sitten näiden peruspalvelujen niin kuin tueksi. Ja tärkeää on, mitä tuolla ylänurkassa lukee, että tämähän muutenhan ei se hyödytä, jos me vaan kuvataan, että tämmöisiä palveluja on ja toimintoja, vaan tämä pitäisi saada sitten toimimaan ja pelittämään yhteen. Ja edellytys sille, että lapsi ja perhe voi saada yhteensovitettuja palveluja, on, että huolehditaan ensin näiden palvelujen ja toimintojen yhteensovittamisesta, tälleen niin kuin, miksi nyt sanoo, palvelujen tasolla. Koska eihän se yhtäkkiä onnistu, kun se perhe on tuossa meidän edessä, niin tämä ei toimi. Ja siksi tämä pitäisi niin kuin tehdä lasten ja perheiden takia. Ja tämä integraatio siis, jos käytetään sitä termiä tästä yhteensovittamisesta, niin sitä tarvitaan tässä sekä horisontaalisesti että sitten tässä vertikaalisessa suunnassa. Täältä puuttuu nyt ne osaamis- ja tukikeskukset, niistä tulee sitten alaviitta tähän, että nehän tulee sitten näille viidelle yhteistoiminta-alueelle, että ne ei ole niin kuin jokaisessa maakunnassa tai sairaanhoitopiirissä. No tässä on ihan muutamia sitten seikkoja näistä todettu. Näitä kohtaamispaikkoja on tosiaan perustettu jokaiseen maakuntaan, ja niiden tueksi on valmistumassa kriteerit. Ja mä luulen, että noin muut onkin tuosta sanottu, ja minäkin olin mukana tässä pyöreän pöydän keskustelussa, ja se oli kyllä hyvin, hyvin tärkeältä tuntuva tilaisuus, että puhuttiin tästä lääketieteellisestä osaamisesta, ja siellä oli näinkin, voi olla, että on nyt kaksi lausetta yhdistänyt, mutta siellä oli tämä ajatus, että pitäisi päästä pois tästä fragmentoituneesta piipahtelusta ja pitäisi saada sellainen kokonaisote perheisiin. Tämä on siis ollut lääkäreiden sanoma, mutta rekisteröin sen, se jäi syvälle mieleeni. Ja sitten tämä, että lääkärillä olisi tosiaan tämä kokonaisote ja hän olisi työyhteisön jäsen ja koulutuksessa otettaisiin huomioon. Ja siellä heitettiin tätä ajatusta perhelääkäristä tai perhekeskuslääkäristä, jolla olisi kiinnostava työnkuva ja joka sitten olisi kiinnostunut näistä töistä. Ja niin kuin tiedätte, niin tämmöisiä lääkäreitäkin on, vaikka myös toisella tavalla ajattelevia lääkäreitä. No sitten tuossa sosiaalipalvelujen kokonaisuudessa oli tämä perhetyö, ja nythän on ollut pulmana, että perhetyötä ei ole saatu riittävän helpolla, ei ole saatu kotipalveluakaan, niin näitä asioita niin kuin pohtii nyt työryhmä, joka tekee ehdotuksia siitä, että näitä saataisiin nyt taas, ehkä niin kuin vanhaan aikaan sai vähän helpommin, mutta nyt myös niin kuin jatkossa. Ja Aulikki Kananojan työ tätä vauhdittaa. Kasvatus- ja perheneuvontaan jo viittasinkin, siitä on tulossa julkaisu, jossa on
käsitellään kasvatus- ja perheneuvolan tavoitteita tehtäviä menetelmiä ja sitten tuosta lastenvalvojien työstä. Ja tästä jo puhunkin, että tarvitaan tämä yhteensovitettu ja toimiva kokonaisuus. Tässä LAPEssa on myös, tai oikeastaan perhekeskustoimintamallissa mietitty tätä perhekeskusta tämmöisenä lähipalvelujen kokonaisuutena ja mitä sitten tämä saavutettavuus siinä oikein tarkoittaisi. Ja tässä on nyt käytetään tämmöisiä termejä kuin psykososiaalinen saavutettavuus, fyysinen saavutettavuus ja sitten tämä digitaalinen saavutettavuus, joka nyt toivottavasti toteutuu tämän sähköisen perhekeskuksen kautta. Mutta fyysiseen saavuttavuuteen tarpeen kiinnittää huomiota, mutta varmaan ennen kaikkea niin kuin perheet kokee tämän psykososiaalisen saavutettavuuden, että miten heidät kohdataan ja toivotetaan tervetulleeksi. Että tämä on semmoinen tärkeä asia meidän pitää mielessä. No sitten vielä tästä asemoinnista. Niin tällä hetkellä tosiaan perhekeskuksia on perustettu tai perusteilla jokaiseen maakuntaan. Nämä ei ole vielä varmoja lukuja. Osassa on ihan jouduttu laittaa kysymysmerkit, että mikä se suunnittelun tilanne on. Mutta noin 100 kuntaa niin kuin tällä hetkellä tiedossa. Ja sitten noin 150 näitä toimipisteitä ja kohtaamispaikkoja on, näitä on tulos varmasti paljon enemmän, mutta näitä on yli 200. Ja perhekeskus ja sen toimipiste on määritelty tässä yhdyshenkilöverkostossa, että tiedettäisiin, mitä näillä oikein sitten tarkoitetaan. Me tiedetään, että tämä termi on monessa käytössä, mutta perhekeskustoimintamallissa tällä on nyt vakiintunut käyttö. Ja voitte näitä sitten tarkastella tuossa. Sitten saatte nämä diat. Ja mä tuossa Minnalle sanoin, että vielä käytämme Pohjois-Savon hyvää esimerkkiä tästä asemoinnista. Saamme semmoisen neutraalimpi ja Minna näyttää teille sitten uuden ehomman kalvon tästä. Mutta tästä te näette, mitä se tarkoittaa ihan konkreettisen maakunnan kohdalla. Että jos siellä olisi tämmöiset 5 perhekeskusaluetta, jotka silloin kattaisi niin kuin tämän koko Pohjois-Savon. Ja sitten kunkin perhekeskusalueen sisään sijoitetaan näitä toimipisteitä ja kohtaamispaikkoja. Ja Pohjois-Savossa, ja sitten vielä pakko sanoa Pohjois-Karjalan asukkaana, että myös Pohjois-Karjalassa on näitä perheen taloja, jossa sitten järjestöjen toimintaa on vielä koottu enemmän yhteen. Ja sitten vielä lopuksi neljäs asia on tämä johtaminen, kuten tuossa viittasin, niin ilman johtamista ja koordinaatio tämä asia ei toimi, ja nyt nämä on ollut tässä viime vaiheessa niin kuin pohdiskelun alla. Ja tässä on nyt Päijät-Hämeen esimerkki, ei näy kyllä ihan tähän hyvin, mutta siinä on niin kuin se idea, että tätä rakennetta tarvitaan niin maakunnan tasolle kuin perhekeskustasolle. Maakunnan tasolle toivotaan, että saadaan tämmöiset LAPE-yhteistyöryhmät, jotka sitten, jos maakuntalaki saataisiin, niin olisi sen mukaisia tämmöisiä maakunnan ja sen alueen kuntien neuvottelumekanismia. Tämä on ehdotettu tämmöisessä yhdyspintaraportissa. Ja sitten tietysti tarvitaan koko maakunnan perhekeskustoiminnasta vastaava ryhmä, ja sitten tarvitaan perhekeskuskoordinaattori, tai mikä se nimikin on, mutta kuitenkin niin kuin ideana. Ja jokaisen perhekeskuksen tasolla tarvitaan sitten ryhmä, joka vastaa siitä, ja perhekeskus vastaava. Että tässä ollaan nyt päästy ihan selkeästi eteenpäin. Ja tämä verkostojohtamisen rakenne tulee linjajohtamisen niin kuin rinnalle, että ei sotke. Toki neuvolatoimintaa pitää johtaa omana kokonaisuutena, mutta sitten nämä pitää yhteensovittaa nämä eri toiminnot tai osana perhepalveluja, miten nyt eri maakunnissa on järjestetty. Eli sitten muutamia ajatuksia tähän loppuun, että varmaan tämän johtopäätöksen olen tässä jo sanonut, että pidän erittäin tärkeänä neuvolatoimintaa tämmöisenä keskeisenä universaalina palveluna, jolla on tosi laaja ja monipuolinen tehtäväkenttä. Ja sitten tähän, miten sitten neuvolatoiminta tunnetaan ja miten taas neuvolatoiminnassa tunnetaan muut, niin nämä on tärkeitä tätä yhteistoimintaa eteenpäin vieviä kysymyksiä.
ja tästä yksin toimimisesta yhteistoimintaan on puhunut, kun saadaan laajempi kokonaisuus ja tämä yhteistoiminnan voima. Ja jokaista tätä kokonaisuutta ja yhteistoimintaa on uudistettava, mutta myös niin kuin jokaista palvelua. Ja tietysti neuvolatoimintakin ansaitsisi tämmöisen kansallisenkin tarkastelun nyt tässä tilanteessa. Siellä on paljon vahvuuksia, niille pitää rakentaa tätä, pitää huolta niistä vahvuuksista ja rakentaa sitä. Mutta sitten on myös paljon kehittämistä. Ja neuvolalle, terveydenhoitajalle, lääkärille tämä asiantuntijaroolin ottaminen, sille vielä vaikka niin kuin enemmän tilaa niin kuin raivaaminen, ei sitä kukaan tule tarjoamaan, se pitää ottaa, pitää vahvistaa osaamista, kenties luoda asiantuntemuksen portaat ja sillä tavalla se voidaan ottaa. Ja tämä on tärkeä asia, mistä niin kuin toi tuossa alussa, että mielletään, että neuvolatoimintakin on osa lasten, nuorten ja perheiden palvelujen niin kuin kokonaisuutta. Ja tämän kokonaisuuden tarkastelua maakunnassa tarvitaan, jotta pystytään todella voimavarat suuntaan lasten, nuorten, perheiden niin kuin hyväksi. Ja tässä on siis mukana sitten sivistystoimia, tässä on kaikki. Ja siinä on hurja resurssi ja sen pitää niin kuin toimia samaan suuntaan ja samoja periaatteita noudattaen. Niin saadaan paljon vahvempi vaikutus lasten ja nuorten hyvinvointiin. Ja tätä kokonaisuutta on tässä LAPEn puolella yritetty edistää niin kauan. Tässä uskotaan, että tämä maakunta tulee, niin olemme tehneet ehdotuksia, että lasten, nuorten, perheiden palvelut pitää olla kokonaisuutena niin siellä maakunnan järjestäjän toiminnassa kuin sitten maakunnan liikelaitoksen eli tuottajan toiminnassa, että ne pitää ajatella niin kuin kokonaisuutena. Ja sitten tähän on pakko ruveta lopuksi ajattelemaan jo tämänkin tyyppisiä asioita, että tämähän ei lopu, kaikki ei mene hukkaan, vaikka tämä lainsäädäntö eli tämä maakuntalaki ja järjestämislaki ei tulisikaan, että me voidaan edetä nykylainsäädännön puitteissa. Meillä on ihan huikeita esimerkkejä siitä, että on päästy eteenpäin, erityisesti jos on ollut nämä sote-kuntayhtymät. Nyt just viimeksi siellä pyöreässä pöydässä kuultiin Keski-Pohjanmaan esimerkki, miten siellä on lasten, nuorten, perheiden palvelut koottu tämmöiseksi yhteiseksi palvelukokonaisuudeksi. Ja näinhän sitä pitäisi voida tehdä, jotta saataisiin tätä voimaa tähän. Ja silloin olisi mahdollista viedä painopistettä ehkäisevään suuntaan. Eksote on osoittanut sen. Ja pystytään luomaan yhteistyömallia ja yhteisiä toimintatapoja. Eli meillä on mahdollisuuksia jatkaa. Ja joka tapauksessa perhekeskustoimintamallin toimeenpano jatkuu. Ja sen vakiinnuttaminen ensi vuonna ja toivottavasti vähän pidempäänkin. Näin valtava muutos ei onnistu niin kuin hetkessä. Nyt on päästy tosi hyvään alkuun ja siellä on toiminnassa maakunnissa nämä LAPE-ryhmät ja muutosagentit ja nämä kunta-agentit ja Terveyden ja hyvinvoinnin laitos tulee tukemaan ja monia muitakin asioita, jotka tukevat tätä eteenpäin menoa. Että nyt ei voi mennä niin kuin hankkeesta toiseen, vaan jatkaa tätä muutosohjelmaa, että kuten Arja tuossa jo alussa sanoi, että LAPE ei lopu, vaan muuttaa muotoaan. Kiitos.